Scooby sekä Scoop. Robotit ja Lea leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään konepellistä renkaisiin. Näin osat vastataan Leon kyytiin. Leo! Leo! Kuormuri Leo. Nyt ollaan lentokentällä. Kuormuri Leo ja hänen ystävänsä odottavat lentoa, mutta he ehtivät vielä leikkiä hetken. Robotit leikkivät hippaa. Lento numero 123 on myöhässä. Mitäs ulkona tapahtuu? Säiliöauto tankkaa lentokoneeseen polttoainetta. Kone lähtee varmasti ihan pian. Robotit eivät malttaisi odottaa. Yksi heistä piirtelee huurteisiin ikkunoihin. Ei saa töniä. Kaikille on runsaasti tilaa. Sininen robotti löysi pallon. Präks! Hei! Sainpas kiinni. Robotit, ei lentokentällä saa pelata palloa. Olitte vähällä rikkoa astiat. Ei ole kilttiä syytellä muita. Robotteja harmittaa. Lentokoneen odottelu on heistä tylsää. Mikä neuvoksi? Kas, liila robotti huomasi leluauton. Sillä hän voisi leikkiä. Nyt he piristyivät. Lento numero 123 on peruttu. Sehän on meidän lentomme. Nyt ei päästäkään reissuun. Mutta eihän enää sada luntakaan. Tarkistetaan, missä vika on. Hyvä ajatus, Scoop. Lentokone on kyllä paikalla, mutta se on lumen ja jääpuikkojen peitossa. Haha, robotti yrittää katkaista jääpuikot harjalla. Ei. Tuolla vauhdilla ei ikinä päästä matkaan. Älkää surko. Scoop vilkuttaa. Hän ja Leo saivat ajatuksen. Leo tuo uuden laitteen osia. Tästä tulee jäänpoistolaite. Jäänpoistolaite. Kuulostaa jännittävältä. Tässä on sen pohja. Oranssi lava. Ohjaushytti. Renkaat. Jarruvalot. Ajovalot. Vilkkuvalo. Ohjaimisto. Jäänpoistonesteen suihkutusruisku. Punainen robotti istuu kuljettajan paikalle. Sininen robotti aikoo ruiskuttaa jäänpoistonestettä lentokoneen päälle. Roboteilla on kiire saada kone lähtökuntoon, mutta nestesäiliötä ei ole muistettu täyttää. Odottakaa! Etsitään sulatusneste.
Robotit tuovat kuumaa teetä. Aikuvatko he täyttää jäänpoistolaitteen sillä? Haha! Scoop on löytänyt avuksi limonadia. Liftillä on parempi keino. Hänen kanisterissaan on oikeaa sulatusnestettä. Kun sitä suihkuttaa lentokoneen siiville, lumi ja jääpuikot sulavat pois tuota pikaa. Noilla ei onnistuta. No ei sitten. Hurraa! Onneksi lifti löysi oikean jäänpoistonesteen. Robotit, nyt voi suihkuttaa! Ruisku on käynnistetty. Sulatus voidaan aloittaa. Juuri noin! Katsopas, lumi sulaa pois lentokoneen siiveltä. Robotit onnistuivat. Jääpuikot ja lumi ovat tiessään. Lento 1, 2, 3 on valmiina lähtöön. Aloitamme nyt koneeseen nousun. Autot ajavat ylös kulkusiltaa. Moottorit käynnistyvät. Lentokone nousi ilmaan. Hauskaa matkaa kaikille!